Kyllä sitä kuuntelua kertyikin. No paljon. Älä valehtele mulle. 475 minuuttia. Se on tosi hyvä. Suosikki kappaleesi on Junon, Jontini ja Timo Pieni huijauksen Vihdepallo. Kuuntelit sitä 2 kertaa. Kuunnellut sanana vuodessa 1 biisin 2 kertaa. Mutta sitten mä toivoisin myös, että Facebook, tuo nykyisen internetin suuri aarreaitta, niin tekisi kyllä niinku hyvää esimerkiksi sille jollekin perus, tiedätkö, niinku meidän äitin ja isän ikäisille sellaisille ihmisille. Keskustelit noin 3 eri aiheesta viime vuoden aikana, mutta yksi oli ylitse muihin. Maahanmuutto. Toisena kaupunkipyöräily. Kolmantena julkisjuorut.